olemassa oleva ympäristö, olemassa oleva rakennettu ympäristö tai luonnon ympäristö muodostaa aina sen keskeisen lähtökohdan tähän suunnitteluun ja pitää saada aikaan tämmöinen yhteenkuuluvuus vanhan ja uuden välillä ja niin, että ne, että uusi ei kopioi vanhaa, vaan että se on tämmöisessä aktiivisessa vuorovaikutuksessa ja dialogissa sen olemassa olevan kanssa. Sitä, että ikään kuin uuden rakentaminen rikastuttaa ja parantaa sitä alkuperäistä tilannetta, se ei se miten aina pyrkiä. Niin se valo on sitten elämän edellytys yleensä, mutta myös arkkitehtuurin perusedellytys. Arkkitehtuuria ei voi nähdä ja kokea ilman, että on päivävaloa, mutta että se päivävalo on myös kaikkein tärkein rakennusmateriaali. Ja mä oon pyrkinyt sitten näissä julkisissa sisätiloissa varsinkin, mutta myös asuinrakennuksissa niin siihen, että se valo on aktiivisena tekijänä siinä kokonaisuudessa. Että rakennukset on ikään kuin instrumentteja sen valon soiteltavaksi.